No niin, nyt on täällä hommat meneillään näköjään. Joo, meillä on. Sähköasennus. No niin, teetkö se tuon reijän nyt siihen? Niin, tämän reijän tein. Tuohan on hyvä. Nähän tosi toinenkin reijä. On noppasmittarin vaihdina, niin sehän oli siinä jo aikaisemmin. Ai jaa, mie en tuota muistanutkaan. Eipä sitä tuu silleen katsottu. Nämä sarjat pyöritellä tähän, niin sitten kunhan nämä nyt on nämä sähköt tehty, niin sitten mietään, käyn kangasteepille läpi. Joo. Tien nämä sarjat silleen, että ne tullu siistit. Joo. Joku oli kysynyt lavan osoitetta. Eli museon osoitetta. Niin, tai siis eihän se ihan museo ole, mutta niin, no mutta niin. Kuitenkin niin, se on semmoinen meidän museo. Niin. Eli se on Kuopion tie 158 ja joo. Varislahti. Varislahti. 83660 Varislahti. Kannattaa panna se Varislahti siihen, koska muuten ohjaa muualle päin. Joo, ei satu muuten. Outokumpuna menee tuonne kauemmas. Joo, mutta minä voisin vielä kirjoittaa tästä tähän videon, jos se niinku mitään auttaa. Nimittäin katsoin itse tuossa matkalla, niin ei mulla ole tuossa minun. Sanon nyt, kotisivussa ei ole meidän osoitetta eikä sitä. Joo, joo. Joo, mitäs kaikkia sähköjä tässä nyt oikein on? No ensinnäkin sieltä reunasta lähti, niin lattaus on nyt kytkettynä laturin rele siihen. Ja sulakeboksi nyt sinne tulloo suora sähkö ja sitten virtalukon kautta tuleva sähkö, että kumpa nyt tarvii mihinkin. Niin. Sitten relleitä. Tämä relle on tässä hoitaa tämän sytkepuolen tuonne, kun se nyt virtalukosta ohjattuna niin piti kääntää käänteeksi, kun tässä on tämä Bernardin oma sytke nyt, eli se mahdottomalla sammuu. Eikö tähän tukkaan niitä releitä, mitä tuli, niitä hienoja? Tullo. Mutta en ole vielä ehtinyt sinne. Niin tällä niin kuin tavallaan mahdotetaan sitten, kun virta katkee, niin tällä relelle mahdotus tuonne, että se sammuu tämä kone. Niin. Sitten tähän toiseen relleeseen tullaa sitten valojen vaihto. Eli siihen tullaan pitkää lyhyyttä tarjoaa tuon kautta. Sitten tullaan tietysti se vilkkurele johon, niin vielä tähän väliin tilatko sen tuohon. Niin. Onko se vilkkurele sitten se rele? Se on vilkkurele, mikä oli se. Niin se erikone. Eli eikö se niinku sitten käy mihinkään muuhun kuin vilkkuihin nuorelle? Niin, nämä ei anna muualle. Niin, että ne oikein siihen tarkoitettu. Niin. Mutta nämä on alunperin, joo. Tämä oli se alkuperäinen rele, niin. Ja tämä on kiitokset katsojalle. Joo, niin. Sitten vielä yksi. Ei lopu vilikutta autossa. Ei lopu. Siis tuohan on jo ystävämme kaverimme, niin kaivoi arkistossa saa tämmöisen aivan uuden. No onpa hieno. Täällä on käyttöohjeet, pelit, kaikki. No tuohan pitää viettää sitten niinku museolle. Joo, ei eihän tätä tähän ei nyt raahin laittaa. Eihän tätä raahin laittaa. No onpa. Kyllä nyt on releitä. Ja ei voi kun ihmetellä ja suuresti kiittää. Oi ei. Täällä on. Siellä on jotain ulkomaan kielellä. Ulkomaan kielellä ohjeita ja tuommoisia karttoja sun muita. No on. Tuossa on kytkentäohjekki. Joo. Näköjään. En ymmärrä kyllä asian päälle, mutta ei tarvitse. Joo, onpa hienon näköinen uutena. Hieno on tämäkin. Tuo meidän on vähän kulahtanut. Niin, me nyt niitä mietin, että kummankaan me nyt tähän laitan. Niin. Se voi näyttää vähän kulahtaneelta välissä, jos niitä muita relleitä tuossa kiilottaa, niin tuo, en tiedä sitten. Pitäisikö tämä laittaa? Niin, sitä tuossa mietin. Niin, tämä on vanha.
varmaan samaa ikäluokkainen on, mutta tässä niin. Oli se virhe, kun tuota joku oli tämän traktorissa ollessa maalannut yli, niin, niin tästä ei niin siisti tullut. Niin, tuo on siisti. On tämä vähän muuten niissä, mutta tässä on pieniä lohkeja väliä. Niin, tuo on ehkä... ilmeisesti, tai siis toisin sanoen kaikkihan ne varmaan toimii nyt, mutta... Niin, no on releettä. On relleet ja renselit. On relleet ja renselit edelleenkin. Sitten, niin. Ja kohta on pensselit. Tästä voisin tehdä kysymyksen. Tunnistaako joku, minkä auton peilistä on kysymys? Jaa, tiedätkö se itse sen jutun? En. Eikä tiennyt tuota lahjoittajakka. Oho. Minkä auto mutta on? Vanha tämä on, mutta mietin vain, että sille löytyy semmoinen... Tieto ihan, että mistä se on, niin jos minä laitan sen tähän, niin tiedän, niin, että se pitäisi tietää. Niin, se et voi tietää nyt sitä, että... Tai sitten sulla on yksi mysteeripeili. Niin, voi se olla mysteeripeilikin, niin. Mutta tuota, positiivista se löytyy joku semmoinen... Joo, joku tietäisi kuitenkin. Minkä niin. auton tuo on ollut. Missähän on? Tämä on aika vanhahan tämä on. Vanha se kyllä on. Pikkusen kulahtanutkin. Sehän pystyy vaikka uuden tekemään. Niin, ja mitä se on vähän... Joo, tämmönen kumikin on siellä musta ollut. Erikoinen. Erikoosta. Ja on rasvaa tuohon pantu. Siinä on tota. Ei itse. Se ei Joo. ole vaarallista. Ei. Ei ole vaarallista, ei. Joo, lähettäkö kahvinkeittoon välillä, kun miekin just tulin hommilta tuolta. Äitin luota ja uimasta ja muuta. Joo. Joo. Sunnuntaina se lava aukesi ja huomenna on töitä niin pirusti, että saadaan se. Kyllä. Mutta katsotaan illalla vielä, mitä sä oot sanonut aikaiseksi. Mie en vielä tätä videoa laita. Piip. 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 Aurinko paistaa. Tuleeko taas alla yö? Mulla on suojukset noissa kukissa. En ole viittinyt ja muissa niin ottaisi pois. Kun näin kylmä on. Tässä tuo autokin ajaa tuonne lavalle ja siinä on kamoja. Kamoja. Joku oli valittanut tuolla kommentissa, että ei mukaan ole yhteystietoja. Kyllä mie toriin laitoin. Että kyllä ne pitää sieltä löytyä. Hei, tässä on lähtenyt toinen pois. Missä se on? Toinen minun suojus. Se on lähtenyt lentämään. No se olisi kyllä löydettävä. Voi vitsi. Kun on vähän ihmettävällä suojattu noita kukkia, kun ei tässä oikein. Se on vienyt jonnekin kokonaan. Se on mänt. Katsotaan, miten se koira vastaan tulee käsi aukaisemassa. On muuten kylmä. Ei on monta astetta lämmintä. Ei todellakaan. Kuusen kerkkiä on tuo. Noin paljon tullut. Nappulaa! Äiti pois kottoo, oli pois kottoo. Niin. Vai. Ei se nyt ollut ollenkaan. Se on nukkumassa ollut. Oliko se nukkumassa? On ollut. Nukkumassa ollut, kun noin haukuttelee. Käyhän pissillä. Käyhän pissi tekemässä. Käyhän pissillä, niin. Joo, pitää oota, että koira tekee pissi. Kaikki on peitettynä, paitsi tuolta on kyllä tainnut peitokset lähteä. Kylmä on ilma. Peitellään. Joo, mennään katsoa, mitä se nyt on tehnyt siellä. Tässä on saanut aikaa. Me Ailan kanssa pengotti vähän kangaskasoja, ja josta se yöllä tässä ompelis. Niin, siellä se pieni Aila on vaatteet päällä.
Hirmu kylmä, hirmu kylmä. En tiedä, varmaan tulee taas ihan paksua. Siltä tuntuu ainakin. Joo. Pitää tässä ensin kuitenkin vielä jotain ruokaa tehdä. Jaa. Viime yönäkin ompelin semmoisia omia hommia. Ei ole nyt mitään asiakasjuttuja. Ei oo eikä kauheasti nyt tarvi isoja juttuja ollakaan, kun on muutenkin niin paljon tekemistä. Katsotaanpas mitä se on tehnyt. No niin, miltä se nyt näyttää? No, en tiedä näyttääkö se silmään kovin paljon erilaiselta. Piuhat vaan lisääntyy, mutta... Kyllähän noita nyt näyttää jotenkin eri tavalla olevan. Kaiten. Kaiten. Niin. Hirmu hommahan noissa on. On, ja eihän tässä on vielä kaikki lähelle. Eikä tässä vielä kaikki? Ei suinkaan tässä kaikki. Niin, puhuhan oikein kovasti mikrofoniin, kun tuas onpa akka kimittänyt, eikä ukosta kuulun pihaustakaan. Se ei haittaa. Pitäis olla jatkokäsi, että mie oikein sinun lähelle tällä laittaisin tälle. Niin. Nennään työnnä sit se koko niin. Härkä. Niinpä. Mitenkäs pitkä tämä auto? Pitkä. Yhtä pitkä kuin paksukin. Se on niinku meikäläinen. Otetaan vähän tuota karvoja esille tästä. Otahan karvot esille. Kuulostaa lupaavalta. Mä vois olla tuota... Kiellumpele vielä vähän, ettei luku kesken. Mitä siinä on tuommoista kummallista valkoista? Talakki on siellä. Joo, no ois niinku taakse menee. Piuho nuo. Ne, nämä nuo. Niin taa, niin noihin niin. Lamppuihin. Periaatteessa semmoinen valmius tässä on, että jos ryyppy toimisi tuolta sisältä, niin tämän saisi tuolta hytin puolelta jo käyntiin ja sammumaan. Ai jaa, missä se muuten sitten lähtee käyntiin? No sammumaan. Tämän joutuu vielä konehuoneen puolelta tämän ryypyshallin. Ai okei, niin. Se että... on mekaaninen toiminta, se ei ole sähkö. Niin, mutta sammuhan se itsestään jo tuolta. Tai siis niin, kuin... niin sammu sen napin kautta, mutta niin. Nyt... Teillä on väliaikainen virtaukko tällä alla, tämä ei jättänyt. Niin joo. Tämä teillä roikkuu avain tuossa alla. Ai niin, sulla tuolla, niin. Laitan sen vaan siihen, kun pitää tuollainen pinta-asennettava tuon vähän liian uuden mallin. Joo. Se kyllä toimii hienosti, mutta en jätä sitä. Niin. Tyyli pitää tyyli. Olla. Elä vaan likkaa sitä keltaista ossut. Eikä sitä liian. Joo. Ja valo katkaisija on tuota, niin kuin näkyy kuvasta, valon kuva, niin tuota, tästä nyt lähtee jo parkkisähköt ja ajovalosähköt tullut jo siihen rintapelttiin. Niin. Siitä pitää jaottaa ne sitten molemmille valoille. Joo. Parkki on tiellä jo valmiina, sitten lähtee taaksepäin menemään. Joo. Sehän oot ennen niin aika paljon sähkötysjuttuja tehnyt. Niin, ei tämä ole. Sähkötys! Sitten tuota, tämän kautta niin pitää sitten ehtiä joku kytkin vaan, millä tähän tarjotaan sähkö, niin tämä vaihtaa pitkän ja lyhyt. Joo. Tämä auto kun on valmis, niin sitten minun on otettava omani myynnistä, sitten se pitää ruveta sitä tekemään itsellensä. Niin. Jos ei siihen mennessä mene. Niin. Jo sitä mieltä. Tähän kohta valaamis. Kyllä se vaan tuntuu, että tätä pientä hilipottaa niin, mutta minun auto niin. On tulossa juttuja. Niin on, kyllä mä tiedän. Niin, mutta jos ei kerta mene, niin tehdäänpä sitä semmonen, että sitä ei sitten enää myyäkään. Joo. Se on vaan niin kuin sen iso. Se on hankala talvella tämmöisen pätkän, kun ei yllä autosta lumia ottamaan. Siinä on omat hankaluutensa. Niin on, ja kippeillä jalalla se pomppiminen, mutta... Mutta. Voihan se olla, että joskus
ainakin tuo toinen vika tuosta jalasta, toisesta jalasta paranneet. Toinen vika ei kyllä, mutta... Niin, mitä tuolla väliin. Näyttää siltä kyllä, että täällä töitä tehdään. Joo. Ovella, että tää on näin tämmönen epätasainen. Tää. Ja sitten on noin hyvä tuo toinen puoli. Niin, siihen laitettiin vaan, tai oli käsky sille, että huntuväri, niin. Että ei näytä niin. Niin, mutta se on jännä, että kun ajatellaan, että toinenkin puoli on ollut aika tommonen ja sitten se on tehty kiintäväksi. No, on tosi iso karkea. Siinä oli semmosia syviä kraattereita tässäkin niin. Pellissä. Ja sitten siinä on tosi karkea pohjaväri. Niin. Ja tuo, mutta sitä ei ole millään tavalla. Niin, minä muistan kyllä sen pohjavärin teet karkkeen tähän kokonaan. Mm. Että hirveen hiominen kyllä ollut. Että sanois. Niin, mutta toisaalta se pohjaväri toimi aika hyvänä. Pohjustusaine, niin kuin niin, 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 ja se oli hyvä se pohjaväri, kunnon väri. Se kyllä nyt varmaan sen puoleen toimii. Minun pitäisi ompelujuttuja suunnitella. Taas kun hilasin lisää kankata alas, kun alkaa kämppä näyttää siltä, että joka paikka tänä kankata. Mm. Kierrätyshommia. Me ollaan kierrättäjiä. Niin, tämäkin on kyllä semmoinen kierrättäjä. Niin, tässä on kierrätetty vaikka mitä. Oh. En haluaisi muuta tehdä kuin kierrätyshommia. Mikäs tämä, mistä sinä olet kumia? Onko tämä joku sisuskumi? Näinkö paksu on? Hirmu paksu. Se on tuommoisen ison... Jonkun raktori. Raktorin peräkärin sisällä. Joo. On muuten yllättävän paksua. Se on aika paksua tarvitaan. No, tästä saa vaikka mitään hyvää. Melkein kengän pohjaa saas. Vitsi, miten hyvää. Älä muuten heitä tämmösiä paksuja. Jos meillä tulee ottaa kenkäkurssia kesällä, niin... Vois kierrätysjuttuista tehdä. Se olisikin paskakärin renkaista kengät. Niin, paskakärin renkaista kengät. Kengän pohja. Joo. Joo, pitää muuten sanoa ihan tässäkin, että meillähän on sitten tuolla lavalla suutarikin aina. Tosin tekee vaan niitä käsiin tehtäviä juttuja, mutta kuitenkin on tavattavissa siellä aina. Monesti. Niin. Monesti kun myökin ollaan. Niin, ilmeisesti niin monesti kun myökin ollaan, niin kaveri valmistui suutariksi. Ja on kyllä taitava. Monessakin muussakin hommassa niin, on taitava. Niin, kyllä. Niin onhan siellä nyt ja kirpparia on tosissaan ja kaikkia mukavaa. Ja kunhan aika koittaa, niin tämäkin auto on siellä. Joo, niin kuin nyt vähän kuvasta näkyy, niin kesken on pikkasen. Sitten on vielä muualluhommia ja sisustusjuttuja. Ja... No huomenna sisustusjuttu tulee. Sähkötys nyt saisin silleen. Kutakuin niin pois käsistä, että nämä olisi valmiit. Niin. Asia olisi hyvä. Niin. Huomenna pitää lavalle kamoja viiä. Ja... Mulla on vielä autossa vaikka sun mitään. Ja vielä ottamatta pitäisi kantaa niitä taulujakin sisältä vielä. Ja... Niitä vähän laittaa sinne näyttelyksi. Vaikka sun mitään. Sitten on niitä mukavia niitä koulutauluja. Niin, niitä. Joo. Niitähän tuli kanssa ottaa uutta. Mm. Joo. Kyllä hyvin. Hyvin. Oliko meillä mitään uusia ompelukoneita sinne nyt, mitä kannattaa? Ei teillä ole semmoisia, mitä en mene sitä yhtä koneita raskin vie, kun se on hyvä kone. Mm. Saatan vaikka ompella sillä. Pitää sisälläkin muutama ompelukone olla, edes iloinen. Niin on. Minulla pitää olla joka paikassa ompelukoneita. Mulla on niin kyllä. Niin. Yläkerrassa ja alakerrassa. Yläkerrassa polkukoneet. Mutta aina pitää päästä ompelemaan. Pitääkin vähän tuossa vielä mietiskellä semmoistakin seikkaa, että mistähän meillä on paloja, ottaisin viuhaa. Joo.
Onko tämä oranssi jotain erikoista, kun tämä on paksumpaa? Ei siinä mitään sen erikoisen paksumpaa, kun on vähän paksumpaa. Samalla tavalla sähkö. Neljä. Sähkökulukke, nappi on tuommoinen tossa. Sukkia. Sotkusen näköistä puuhaa. No mitäs tää nyt sitten oli? Tässä oli paljon johtoja sisällä. Niin, semmoista lattakaapeliin. Aa. Niin, se muuten on tullut tuosta Powerpeniltä. Ai niin, joo. Niin, kun sinä saat niin sieltä kaikkea niitä hyviä. Niin. Niinpä niin, no niin sepä hyvää. Mm. Hän tuli vaan mieleen tuossa. Joo, niin, kiitokset. Hän lähtee silloin Powerpeniin. Joo. Powerten Oylle. Niin, on tuota... Joo. Ehdottomasti. Mukana tämän auton rakentamisessa. Niin, sekki. Niin. Sekki siinä sitten. Niin, eikö se vähän sitä varten noita projekteihin? Niin. Laittanutkin. Siinä varmaan tuota meille jää se vastuu, mihin ne käytetään. Niin, kyllä. Itse kun tukkakin on niin pitkä, että roikkuu silmillä. Kyllä. Joo. Semmosta. Ai niin, sulla on täällä oikein sarja näitä. Oon, no onpa hieno. Ovat vähän tuota... Hienon värisiä. Vähän semmosia. Joo, mutta hienon värisiä. Ja täällä on jotta tämmösiä ja kaikenlaisia. Onhan siinä piuhamman. Ja tuollakin on jotta tämmösiä. No on sillä vehettä. On sillä on. Kaikkea on. Pitääkö ihan kadehtimman ruveta? Sillä on näin paljon vehkeitä. Siitä rupeat sähköä vetämään sinäkin. Ei kiinnosta. En oikeasti kadehi. Se oli Valleikin lasku. Mitäs nää on? Siinä on kaaviota. Kaaviota, sähkö. Kaikenlaisia. Se oli jonkun raktorin. Olikohan se... Mikä se muuten vanhan valamekin vai minkähän se on? Tämä. Joku kaavio on valamekin. Voi olla jonkun muu. Joo. Kaikenlaista. Valmet 5. Mistä sinä katsoit? Tuosta katsoit. Ai tuossa, niin. Kaikki nuo. Semmosia juttuja. Ja semmonen, semmonen on. Kyllä. Pitäisi ottaa ruokaa lähteä tekemään. Koska pitää syyä ja elpy ennen kuin ruppee hommille. Kello on kohta 10. 10 uutiset on. Kohta puolella. Sä on lähettävä kaatelemaan uutisia. Meinasit kun lähtee. Kyllä se sopii nyt riittää, kyllä tässä on tarpeeksi näitä piuhia tänne jo laitettuna. Niin. Ei tässä ollut oikeastaan eilen ihan muutama piuha nyt tänne. Niin. Tässä on kaikki lattaukset on nyt jo periaatteessa. Mm. Täytyy lattaus vielä kahtoa, että se pello, kyllä se näytti jotain henkeä, on sen verran pikkusen pyöräni, mutta niin, ei tässä nyt oikein päässyt sitä kokkelemaan kunnolla, eikä ehto tilaa suojatussa tilassa pitkäänkään. Niin, no ei. Ei mutta todellakaan. Ilmeisesti ne nyt on kuitenkin kaikki niin kuin pitää olla, nuo piuhat sinne henki näytti olevan. Joo. Oi, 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 täällä on hirmu kylmä. Pii, eikö sulla kylmä tuu? Lähde yläkertaan. Varmasti lähtee. Ei varmasti. Ei varmasti lähde. Pii on sitä mieltä, että minuahan ei kylmä. No, siellä on sulle luukku sen, kun tulet, jos tulet. Se on kumma, kun se päättää, että hän ei tule, niin ei tule ennen syksyä. Ei. Minä ei, menen tuonne. Minä menen tuonne, niin. No mene mökkiin. Ei siellä mökissä nyt niin kylmä kuin päivällä kuitenkin lämmittää. Pitäisi olla ompelimmo sille luukku, jos tietäisi, että se ei sinne paskantele. Mutta kun tietää, että se saattaa paskantaa, ei kehto. Joo.
Niin ois, tästä autosta pitäisi tehdä vähän oman näkön. Jos ei kerta nyt ala männä. Toisaalta kyllä mieluummin melkein pitäisikin se itsellä. Niin. On se sen verran hyvä. On kyllä. Me voi vaikka assu sinne, jos me tarvii. Kesällä. Ei, talvella ei. Onnellinen tyttö! Tänne kyllä näin kivan näköisen asuntoauto. Se on aika pienen. Asuntoautokinhan olisi mukava. Niin. Ja niin. Letkun päästä. Katkes letku viime yön. Oletko tää leikkinä niin kovasti sen letki? Apua. Mä otan tämän vihreän letkin ja vien tämän. On kylmä. Huomenna viimeistä on pakko kaastella näitä kasveja. Tänä en kehtä. Eihän nuo monivuotiset niin helposti kylmä, mutta. Nuo saattaa nuo muut. Tässä joskus näitä nurmikoita ajella jo. Joskus. Kiskomaan rupesi. Ei nyt innoittu Pieni. Muuta tuli mieleen. Pieni tyttö. Ei kun sinun kahto. Sinun vaan kahtelun. Ai niin, minun piti käydä vielä hoitamassa hevonen ja kanat. Pitää käydä vielä siellä ja sitten ruveta ruuvan laittaa. Kyllä haluaisit. No leikkiähän se haluaa. Ei sinne ole tämä lehtuta jätkiä. Jotain muuta on nyt mielessä. Aila on taas kulettanut roskat ulos. Roskat oot vienyt! Joo. Näihin kylmiin tunnelmiin päätellään tänään tämä homma. Jatketaan huomenna tai joskus. Ei joku kanat täällä. Kanat ja kukko. Marttaa ei näe. Martta on jossain. Se on metässä nyt jossain eteenpäin. Viime yönäkinhan se oli tuolla kaukana artsihallin takana metässä. Joo, ei. Se haluaa olla ulkona. Nyt on hyvä, kun ei ole itikoita.